Moi. Tätä on, kun ei käytä enää sytkäreit, niin mistä loppuu kaastu. Hetki. Tai siis ei pidä sytkäri huoltoa käynnissä. Mut moi! Uh... Onpas kaunis syksy. Kävin aamulla herätessäni juoksemassa vanhan kaupungin kosken ympäri tuolta Kumpulan metsän kautta ja aurinko tuli puiden välistä ja vanhan kaupungin koskella oli paljon kalamiehiä. No oli kyllä ihan superkaunista. Ja tota, mm, eilen haastattelun, sitten tuli mun mielestä tosi hyvä, siis mikä meitä vaivaa podcastin Pontus ja Veikka, joiden tekemistä mä olen ihaillut jo pidemmän aikaa tai kiinnostuneesti seurannut ja tapaa käsitellä asioita ja hahmottaa maailmaa. Ja sitten tänä aamuna mä ajattelin, että näitä vlogejakaan ei ole hetken tehty, niin tehdään sellainen. Ja kysymyksiäkin tuli kivaksi, mutta mulla oli muutamia asioita, joista mä halusin puhua ennen sitä. Kuin mennään kysymyksiin koronasta. Ää, eilen tai toissapäivänä, ja nyt mä en muista kumpi se oli, se oli, se oli joku THL viranomainen tai sitten se oli joku ministerin ministeriön tyyppi tai ministeri, joka sanoi, että kannattaa nyt varautua siihen, että poikkeustila jatkuu ainakin ensi kesään. Ja se niin kuin niin ku sanotaan hit hard, sillä tavalla, että mä edelleen ehkä jotenkin niin ku, käsittelen ja yritän purkaa sitä, että niin aivan totta, että kyllähän tuon nyt pystyisi päättelemäänkin varmaan, ettei tässä mitenkään ihan hetkessä maailmaa avaudu, mutta aivoissa on silti sellaisia juttuja, että joo jo kohta tai sitten kun tai muuta, niin hyvä kuin joku sanoo tuolle ääneen, en mä ole vielä sitä varmaan sisäistänyt, mutta että yrittää löytää omasta toiminnasta – ja tämänhetkisestä maailmankuvasta ja semmoista meiningistä jotakin niitä kohtia, jotka paljastaisi sitä, jossa niinku ne omat mittarit on liian lähellä tai kuvittelee, että jotkut asiat tapahtuu nopeammin tai, tai että joo, jotain vaan niinku hetki, niin sitten jos saa sisäistet sisäistettyä sen, että tietyt poikkeustila-asiat kestää varmasti ainakin ensi asti, tai jonkunlainen se on niinku poikkeustilan henki, niin yrittää niin kuin adjustoida oman mielensä ja kehonsa ja elämäntapansa siihen, että millä tavalla mä elän ja ettei olisi semmoisia juttuja, että no mä teen tätä nyt vaan tämän niin kuin poikkeustilan ajan tai mä en välitä tästä asiasta vaan poikkeustilan aikana. Tai ei siinä mitään, niin kuin, se on ihan fine, että tekee sellaisia juttuja, mutta kunhan vaan tiedostaa, että tässä voi kestää, eikä ajattele sitä, että no tämä on vaan pari viikkoa tai tää on vaan pari kuukautta <coughs> tai ei anna muodostua semmoisia niin alitajuntaisia lyhyitä mittareita, että joo, joo, tämä kestää vaan hetken, mä teen tätä sen aikaa, vaan niin kuin tiedostaa, missä mennään, kuinka kauan tässä menee, aa ah, okei, okay, jos tässä menee vielä puoli vuotta tai jos tässä menee vielä useita, useita kuukausia, niin hmm, mä rakennankin tällaisen suhteen, mä teen tällaisia asioita ja niin, kuin niin edelleen. Ja toi on tosi kiinnostava. Ja kokonaisuudessahan kesän pientä semmoista niin kuin poikkeus tila breikkiä ottamatta, ja siis ei sillä on kesäkin ollut poikkeuksellinen verrattuna muihin kesiin, mutta et siinä oli vähän niin kuin vähemmän poikkeustilaa kuin kevässä. niin, tota, niin kuin kesälievennystä niin meidän poikkeustilaa tulee kestämään ainakin vuoden, koska tämä alkoi alkukevästä, ja nyt sanotaan jo, että, niin että voi olla, että menee ensi kesään. Niin, tämä oli sitten tällainen 2020 ja 2021, ja että Kuinka jäädäkseen tällaiset niin kuin pandemia-asiat tulee, kuinka paljon me joudutaan muuttamaan, mitkä asiat palautuu, mitkä asiat ei koskaan palaudu, miten me suhtaudutaan joihinkin asioihin näiden muutosten jälkeen. Yksi ainakin, mitä mä toivoisin, että noin tuommoiset niin sosiaalisen kanssakäymisen tai tervehtimisen muodot, esimerkiksi halaamiset ja tollaiset, ne palautuisi, että me ei annettaisi sen jäädä jotenkin sellaiseksi vaikeaksi. Mm. Sitten se, mikä on kiinnostavaa nyt tässä toisessa aallossa on se, että meillä on nyt enemmän työkaluja ja lähtökohtia niin kuin yrittää katsoa sen semmoisen niin paniikin tai mitä helvettiä tapahtuu asian yli, että esimerkiksi laskettelukeskukset laitettiin keväällä kiinni sen jälkeen, kun oli ollut jotakin viruslinkoja joissain monoski -discoissa. Niin koko laskettelukeskukset ja hissit pistettiin kiinni, mutta jos hissejä käytetään järkevästi ja tehdään hissijonoihin järkevät systeemit, niin just joku lasketteluhan on täydellistä sellaista asiaa, mitä me voidaan tehdä pandemiasta huolimatta, että siellä etäisyydet on niin isoja tai ihmiset ei ole muuten lähellä toisiaan kuin siinä hissijonossa ja jos se hoidetaan kunnolla, niin sekään ei ole ongelma, mutta että ollaan ulkoilmassa ja niin edelleen niin se, että meidän pitää nyt olla tosi tarkkana sen kanssa, ettei niin kuin tehdä paniikkivetoja asioiden kanssa, vaan ollaan niin kuin maalaisjärjellä sen kanssa. Tuo laskettelukeskukset on hyvä esimerkki. Nyt tuolla on pohjassa, jo Ruka ja Levi ainakin avannut noita snoukkaparkkeja ja sit siellä tuntuu olevan paljon kavereita jo laskemassa, ja niin kuin hyvän näköinen meininki. Ja tollasilla asioillahan me rikotaan myös sitä, että kuinka paljon poikkeustilalta se poikkeustila tuntuu, että jos joitakin niin semmoisia miellyttäviä elämäntasoa tai elämänlaatua niin kuin parantavia tai elämänlaatuun vaikuttavia asioita jatketaan tekemistä tai jatketaan niiden tekemistä. Ja yksi asia, mitä mä oon miettinyt paljon, kun mä oon kulkenut tuolla niin kuin ulkona, on se, Tämä tiedä. se on niin kuin ehkä ollut itselle vaan vaikea hiffata, miten se kela menee, että mä oon nähnyt yksin ylhäisessä yksinäisyydessään, ei ihmisiä lähellä käveleviä ihmisiä, joilla on maskit naamalla ulkoilmassa. Ja mä ymmärrän sen, että niinku ihmisten suhtautuminen tällaiseen asiaan on tosi erilainen, ja ihmisiä saattaa pelottaa eri verran, tai se saattaa ahistaa eri verran, mutta ainakin mulle se maski on sen verran, ei siinä kuin oikein muuta ahistavaa, mulle se ei ainakaan vaikuta hengityskapasiteettiin tai muuta, mutta mua ahistaa vähän se, että miten se niinku alkaa hengityskosteus kertyy sinne maskin sisälle ja sitten sit tulee semmoinen vähän niin kuin märkä rätti naamaa vasten, niin se vähän ahistaa ja sitten mä yritän niin kuin minimoida sitä, että vain sisätilat ja niin kuin, enkä edes aina sisätilat, mutta joo, joka tapauksessa tilanteen mukaan, mutta että se, että ja mun pointti on ehkä enemmänkin kysyvä, ei missään tapauksessa arvosteleva, mutta että se näyttää vaan mulle vieraalta, että miten se ajatus menee, että kun ihmiset kulkee pihalla yksin, ei ihmisiä lähellä maskinaamalla, niin miksi ja miten. Ja niin kuin, että jotenkin, että oltaisiin tosi tietoisia tämän asian kanssa. Ja tota, sitten liittyy korona-asiaan, mutta sitten taas toisaalta ei liity lainkaan korona-asiaan, mä pääsin käymään Islannissa viime viikolla, ja siis se osuus, mikä siinä liittyy koronaan, on se, että niin kuin ensimmäisen päivän tai toisen päivän siellä Islannissa, niin mä olin vähän silleen jotenkin vaikeana tai pohdiskelevana sen kanssa, että onko tämä ok, tai mitä mieltä ihmiset on, tai tuleeko tästä jotain paskaa, tai niinku, onko tämä ihmisten mielestä jotenkin vastuuton tai muuta. Ja sitten me juttelin mun matkaseuralaisen kanssa, ja sitten me tajuttiin vaan se, että niin, että, että, meidän matkasuunnitelma on se, että me lennetään Islantiin lentokoneessa, jonka täyttöaste oli ehkä jotain 40 prosenttia, että siellä oli niin etäisyydet ihmisten välillä oli isompia kuin esimerkiksi linja-autoissa täällä lentokentällä, istuttiin väliästi, lentokentällä oli tosi vähän ihmisiä, istuttiin väliästi, etäisyydet oli isot, koko ajan maskinaamalla. Me lennetään puolityhjällä koneella, puolityhjältä lentokentältä, koko ajan maskit naamalla, majottaudutaan tavalla, jossa ei ole ihmiskontaktia ollenkaan, että mennään koodilla sisään vuokra-asuntoon, ja muuten kaikki se aika siellä Islannissa vietetään kahdestaan autossa ja ajetaan Islannin rannikkoa ja joka ilta majoitus hoidetaan samalla lailla, niin kuin sitten eri puolilta. Ensimmäinen yö oltiin ja muut yöt oltiin sitten siellä Islannin etelärannikolla. Joka ilta meidän majoitus hoidettiin niin, että me buukattiin sen netistä ja mentiin koodilla sisään jonnekin majoitukseen eikä nähty ketään ihmisiä. Ja aamulla lähettiin majoituksesta. Ni sitten niin sit me vaan mietittiin sitä, että niin, että esimerkiksi mun arkeen verrattuna Helsingissä, niin mä näin sen viikon aikana ehkä 5 tai 10 prosenttia ihmisistä, joita mä näen tai törmään tai kohtaan Helsingissä eläessäni tai viettäessä arkea. Ja siitä 5 tai 10 prosentista noin 80 prosenttia mä kohtasin maskinaamalla, joka sekin on paljon suurempi prosentti kuin mitä mä Helsingissä teen niin sitten mä tajusin, että okei, et ei tällä niinku semmoisen niinku koronavastuuttomuuden kanssa on mitään tekemistä, että se matkustamisen tunne ja tietyllä tavalla se meidän poikkeustilat ja suljetut rajat ja kaikki, niinku, mitä meillä on ollut tässä viimeiset vuotta, viimeisen puoli vuotta, niin se sai tuntumaan sen oudolta, mutta niinku itse pandemian kannalta siinä ei ollut mitään vastuutonta tai mitään sellaista. Maahan mennessä me tehtiin korona, se oli mun ensimmäinen koronatesti, negatiivinen, se niin toinen ulottuvuus sitten, mitä koronasta seurasi, oli se, että koko maa, tai no ei koko maa tietenkään, mutta että ne niin kuin, maan alueet, jotka on perustu, tai perustuu, joilla liikkuminen perustuu siihen turismiin ja nähtävyyksiin ja siihen, että siellä on vain kreisin näköisiä paikkoja, niin ne oli ihan täysin tyhjiä. Että niin kuin, Valtavien, valtavien vesiputousten parkkipaikat tai kanjonien parkkipaikat tai missä ikinä käytiinkään, niin ne oli täysin tyhjiä, missään ei ollut ketään. Mutta tota, ja siis musta tuntuu, että mulla on semmoisia valokuvia, joita ei ole välttämättä otettu Islannissa niin kuin viime vuosina ihan hirveästi, että siellä käsittääkseni ennen koronaa, niin siellä on kuitenkin ollut semi jatkuva kuitenkin niin kuin turistibussien virta ja niin kuin joka paikassa on silleen no ihmisiä ihailemassa maisemia, minne ikinä katsookaan, niin sitten mulla on paljon niinku maisemekuvia, jossa ei ole ihmisiä yhtään missään, ja me tehtiin niin pitkiä ajopätkiä ja siirtymisiä ja reittejä, jossa me ei nähty yhtään ihmistä tai yhtään autoa koko matkalla. Mutta siis se matka itsessään, mä olin siellä asiakkaan kanssa, ja mä oon sen asiakkaan kanssa työstänyt sen yrityksen asioita ja niinku strategiaa ja tällaista niinku tulevaisuussuunnitelmia ja viestintää ja markkinointia ja bla bla bla, ja sitten tämä asiakas sanoi mulle, että hei, että mä haluan niin kuin etäisyyttä tähän niin kuin arjen duuniin ja toimistoon ja siihen, että miten tätä niin kuin meidän työtä täällä päivittäin tehdään, niin että mennään jonnekin, ja meidän piti ensin lähteä Lappiin, mutta mä en muista, mikä sen sitten katkas, mutta sitten me katsottiin, että okei, katsotaan, minne voi matkustaa, ja ollaan vastuullisia ja toimitaan järkevästi, ja sitten me niin kuin nähtiin, että Islantiin pystyi matkustamaan niin kuin rajasäädökset sallisen, lennot oli niin kuin, verrattain halpoja ja niin edelleen. Ja sitten me mentiin Islantiin ja me oltiin maanantaista perjantaihin Islannissa niin kuin mennessä ilta rekeviikissä ja palatessa ilta ja aamu rekeviikissä, mutta tota, sitten meidän matka periaatteessa oli sitä, että kun me oltiin oltu ensimmäinen yö rekkeviikissa, niin sitten me ajettiin autolla sitä etelärannikkoa, niin kuin periaatteessa vaan maisemasta toiseen, ja puhuttiin työasioita, ja puhuttiin muita asioita, ja aamuisin herättiin aikaisten, ja Rekki ja Viikin tai Islannin aikaero on kolme tuntia, että siellä on kolme tuntia myöhempi kuin täällä, mutta me ei oikein niin kuin annettu koko sen viikon aikana varsinaisesti rytmin niksahtaa siihen, Paikallisia aikaa, että me herättiin aika tosi aikaisten ja mentiin nukkumaan aika tosi aikaisten ja käytiin joka aamu melkein lenkillä. Käytiin Reykjavikissa lenkillä, mutta sitten käytiin esimerkiksi siellä, tota, siellä on semmoinen paikka kuin Viik, jossa on tota semmoinen Black Sand Beach, semmoinen mustan hiekan ranta, jossa on semmoisia luolia ja siis niin, kuin niin vitun ihmeellisiä kivimuodostelmia ja kiviasioita ja muuten, se on semmoinen ehkä kolmen-neljän kilometrin mittainen rantakaistalle, niin sitten me käytiin yksi aamu siellä aamulenkillä, että me juostiin se niin kuin, mustan hiekan ranta päästä päähän ja takaisin ja se oli niin kuin, no, suhteessa tähän niin korona-asiaan ja viimeiseen vuoteen se, että näki eri paikkoja ja niin kuin pääsi jotenkin irti tästä, niin kuin, kun mäkin olen hirveästi viettänyt aikaa, niin kuin kaikki muut on viettänyt myös hirveästi aikaa kotonaan, mutta pääsi niin kuin tästä tilasta ja tästä maisemasta jonnekin ihan muualle, niin se oli tosi iso juttu, ja sitten tietenkin se, että ne paikat, missä käytiin ja mitä nähtiin, ne oli tosi tyhjiä, ja niissä oli semmoinen, niin kuin, semmoinen vähän niin kuin unenomainen, seesteinen tunnelma, tai semmoinen vähän niin kuin jopa vinksahtanut tunnelma, kun missään ei ollut ketään, ja tota, Sitten ne paikat, mitä mä oon nähnyt viimeisen viikon aikana, niin musta tuntuu, että mun aivot tulee käsittelemään vielä niin kuin pitkään kaikkea sitä. Öö, tässä oli sellainen hassu juttu, että mun pikkusisko oli ollut tällä viikolla tapaamassa mun mummoa. Sitten ne oli puhunut mummoon 90-tienoilla, niin ne oli puhunut niin kuin elämästä ja kokemuksista ja kaikesta tällaisesta ja sitten mun pikkusisko oli kysynyt mummalta, että mitä sen mielestä pitäisi ihmisten tai niin kuin mikä olisi ihmisille, jos mahdollista, niin hyvä kokea, niin sitten mummo oli sanonut, että jos mä ajattelen kaikkia asioita, mitä mä oon nähnyt elämäni aikana, niin kyllä mä sanoisin, että Islanti on semmoinen, jota mä toivoisin, että ihmiset näkee, mä pystyn kyllä allekirjoittamaan tämän mummon näkemyksen tuon edellisen viikon perusteella tosi paljon Nimittäin mä oon nähnyt viimeisen viikon aikana tai viime viikon aikana siis sellaisia juttuja ja maisemia ja niinku vaan tiloja ja alueita, joita mä en tiennyt, että tällä maapallolla on. Ja sit mä oon nähnyt niitä niinku lukuisia, siis silleen kymmeniä että me ollaan ajettu jotain tietä ja sitten ollaan niin kierretty joku vuori ja sen takaa avautuu taas joku ihan uusi ja ihmeellinen paikka, että että maapallon manner tai tämä maa voi olla tämän näköinen ja siitä voi nousta tämän näköisiä asioita ja sillä voi olla tällaisia värejä ja haa, kivet pystyy tekemään tollaisia muodostelmia ja laava pystyy valuessaan ja kovettuessaan tekemään tällaisia muotoja ja sen päälle pystyy kasvamaan tämän väristä sammalta ja tällaisia muotoja ja aa, että tälleen, että jos manner tai niin kuin maan kuori loksahtaa tai niin kuin kräksähtää jostain kohtaan tällä tavalla, niin se voi jähmettyä tällaiseen asentoon. Ja siis se oli ihan jotakin siis niin kuin suunnattoman kaunista, ja mulla on isopinon valokuvia, mä oon jonkun verran laittanut niitä Instagramiin, ja mä en ole kaikkia niin kuin edes halunnut tai uskaltanut tai niin kuin, että mun käsityskykyä ei niin kuin vielä edes riittänyt niiden kunnolla läpikäymiseen, mutta mä nyt tässä lähiviikkoina käyn niitä läpi ja laitan pikkuhiljaa niitä sinne Instagramiin. Mutta siis mind fucking blown. Ja niin kuin, jos mahdollisuus, niin menkää Islantiin. Ja mä tulen varmasti niin kuin, mä tulen taistelemaan sen puolesta, että mä tulen elämässäni menemään joskus uudelleen Islantiin. Ja nyt me ajettiin siis viikistä etelärannikkoa pitkin sinne toiseen, oikeastaan niinku etelärannikon toiseen laitaan, jossa on semmoinen Glacier Lagoon, semmoinen tota jäätikköjärvi, jonne niinku jäätikkövedet sulaa ja sitten sieltä jäätikön laitamalta murtuu jää niinku lohkareita kellumaan sinne laguuniin, josta ne sitten lähtee merelle, niin sitten se oli niinku se meidän toinen päätypiste siellä rannikolla ja se reki ja viikin ja sen laguunin välinen välimatka oli ehkä jotain 300, vajaa 400 kilometriä. Niin mä etsin se päästä päähän ja sitten me tehtiin siltä rantatieltä eli Ring Roadilta eli siltä tie ykköseltä, joka on niin kuin Islannin kiertävä päätie, jos, joka on sille verrattain kapea kaksikaistainen tie, joka on tosi hauskaa, että niiden niin kuin suurin tie on silleen kaksikaistainen pieni maantie, niin sitten meillä oli maastoauto ja sitten me lähettiin siitä niinku rantatieltä, sitten me tehtiin pistoja sisämaalle ja mantereeseen ja tehtiin sieltä niinku semmoisia tei, niinku lenkkejä, joilla me käytiin kiertämässä joku vuori tai jäätikkö tai joku muu alue. Ja siis musta tuntuu, että mä oon ollut silleen niinku monella planeetalla viime viikolla, että ne paikat niinku Lukuisia kertoja ne näytti siltä, että jos NASA ilmoittaisi, että ne on löytänyt uuden planeetan ja ne on saanut kuvia sieltä ja sitten näyttäisi kuvia niiltä planeetoilta ja ne olisikin oikeasti otettu noista Islannin paikoista, mitä mä näin, niin mä en hetkeäkään ihmettelisi tai niin kun, että se venisi mulle täydestä, että nämä kuvat ei ole maapallolta, vaan nämä kuvat on joltakin toiselta planeetalta. Ja tota... Hmm. Tulen kyllä varmasti säilämään noita näkemieni niin asioita sydämessäni ja mielessäni koko loppuelämän. Ja kyllä musta tuntuu, että toi niinku vaikutti myös mun käsitykseen maapallosta ja siitä, että mitä kaikkea maapallolla on ja minkälainen paikka maapallo on. Tai niinku se semmoinen vähän niin kuin silmät kiinni hansi ympäristöstä ja maailmasta, josta, jossa elää. Niin se kyllä mun mielestä silleen järkyttyi ja laajeni ja muuttui. Äh, Tässä niinku jo noin. Ja sitten menemme päivän kysymyksiin. Mistä aloitetaan? Okei, tää oli Islanti-kysymys. islanti visitin arvoinen kysymysmerkki, huutomerkki, kysymysmerkki. Kyllä, ehdottomasti. Menkää Islantiin, kun jos vain voitte. Mm. kerro Islannin viboista vielä, äh, kävitkö Islannin fallosmuseossa, en käynyt Islannin fallosmuseossa, me minimoitiin jotenkin siellä niin Regiavikissa oleminen, eikä just tähän koronaan liittyen, että haluttiin, niin kuin pyrittiin olemaan mahdollisimman paljon pois ihmisten ilmoilta, ja sen takia ei hirveästi tutustuttu Reykjavikkiin muuta kuin sillä tavalla, että niin kuin käytiin aamulenkillä, Molemmissa päissä reissua siellä vaan, että vähän nähtiin sitä Reykjavikin kaupunkia ja sekin oli tosi kaunis. Ja silleen, että niin kuin näkyy, kun kiersi rantoja pitkin, niin ihania upeita vuoristomaisemia niin näkyi sieltä kaupungista ja muuta. Mutta fallos -museossa ei käyty. Ja Islannin vibat, mm, en mä tiedä, tajanomaiset. Fakin tajanomaiset. Miltä tuntui matkailu ilman massaturismia? No ihmeelliseltä tietenkin, välillä vähän silleen niin kuin, voiko tämä edes olla ok, onko tässä jotain niin kuin, väärää, mutta sitten vaan jotenkin yritettiin ajatella sitä niin kuin, tälleen epidemiologisesti ja silleen maalaisjärjellä, että no me nyt ollaan tosi vastuullisia ja hoidetaan asiat tosi hyvin, eikä niin kuin, sillä tavalla uhkaa, niin sitten se ehkä vähän helpotti niin kuin päivien aikana, mutta joo, oli se tosi ihmeellistä, että niinku semmoiset paikat, jossa oli niinku, näki, että tätä niinku polkua on silleen rampattu vuosikausia isoilla ihmismäärillä, että tässä niinku tämä polku on ihan niinku uponnut maahan jonkun jyrkänteen laidalla tai jossain kanjonin lähistöllä, niin sitten se oli vain niinku tyhjää ja missään ei ollut ketään, niin se oli niinku tosi outo ja aavemainen fiilis. Mitä ajatuksia matkailun tulevaisuudesta, no en mä tiedä, siis niin kuin, ehkä tämä nyt ei liity Islantiin, mutta et tietenkin matkailun tulevaisuuteen toivois, että me tullaan tulevina vuosikymmeninä harrastamaan ja tekemään tuota maata pitkin matkailua tosi paljon enemmän niin kuin Euroopassa ja löydettäisiin paljon vaihtoehtoja niin kuin lentomatkailulle tai mikä parasta, me löydettäisiin lentomatkailulle lentovaihtoehto, joka olisi vähemmän päästä. Töinen. ja sitten mä tällä hetkellä työstän, katsotaan miten käy, mutta mä haaveilen ja työstän tällä hetkellä tähän keskusteluohjelmaan liittyvää vähän semmoista laajempaa ulospäin suuntautuvaa projektia, joka liittyisi Suomen matkailuun ja Suomesta löytyviin paikkoihin, mutta siitä toivottavasti myöhemmin lisää, ja tämä on vähän pitkässä kuussa tämä projekti, mutta et se on semmoinen, mistä mä oon tosi innoissaan ja sen idea on vähän niin kuin se, että se yhdistää matkailuohjelman ja keskusteluohjelman. Katsotaan, mitä sille käy. Äh, onkohan täällä vielä jotain tästä Islantiin liittyvästä kysymyksistä? Ei taida olla, eli mennään muihin kysymyksiin. Aloitetaan helpolla. Koulukiusaamisesta ja mitä sille voisi tehdä? Mm. Toi Ivan Puopolo-jakson palaute sai niin vielä tuossa jälkeenpäin vielä vähän semmoisia niin koulukiusaamis- tai internetkiusaamiskaltaisia piirteitä, ja sitten niin kuin no ensin niin kuin mä jouduin tietenkin, tai sain, jouduin, halusin käsitellä ensin sitä siitä näkökulmasta, että jos sä et halua mitään paskaa internetissä käsiteltäväksi itsellesi, niin älä ala tekemään keskusteluohjelmaa internettiin, että se nyt on varmaan se hinta, mikä on sille, että tekee keskusteluohjelmaa internettiin, niin kaikki ei välttämättä tykkää kaikesta, mitä tekee, ja kaikki, jotka ei tykkää, ei välttämättä esitä sitä asiaa mitenkään kohteliaasti tai ystävällisesti, tai ne saattaa jopa niin kuin silleen suivaantua tai suuttua tai jotain muuta tavoilla, jota niin kuin ei välttämättä itse ymmärrä, mutta siitä voi seurata semmoisia kiusaamismaisia elementtejä, niin sitten tässä on niin joutunut tai saanut tai mitä tahansa halunnut vähän niin jotenkin tutkia ja ajatella sitä, että okei, mitenkäs rakennetaan paksumpaa nahkaa. Mutta tällä ei ole mitään tekemistä sen kanssa, että niinku, tämä ei liity siihen, että mä sanoisin koulukiusaamiseen liittyen, että kasvattakaa paksumpi nahka, vitun nössöt. Ei, tämä ei ollut se pointti, tää on vaan niin henkilökohtainen suhde siihen, että kun tekee tällaista keskusteluohjelmaa, niin se nyt on niinku ikävä tosiasia, että siitä seuraa jotain asioita, joita joutuu käsittelemään jotka voi tuntua epämukavaltakin, mutta siis koulukiusaamiseen ja mitä sille pitäisi tehdä? En mä tiedä, onko se niinku liian easy way out, mutta että ainakin yksi, mitä mä haluan, että me niinku laajetaan vaan tuota psykiatrian ja psykologian ja terapian niinku, skouppia ihan joka puolella yhteiskunnassa ihan sikana. Mä oon maininnut siitä mieppi mielenterveyspalvelukokeilusta aikaisemminkin, sitten Helsingin kaupunki tarjoaa siis ilmaiseksi viisi kertaa terapiaa, Mieppi mielenterveyspalvelukokeilussa, ja kun mä tein sen keväällä, niin mun terapeutti, oli sosiologi ja mielenterveyshoitaja, eli sillä ei ollut varsinaisesti terapeutin papereita tai terapeutin pätevyyttä, mutta silti se, mitä mä sain sieltä, oli täysin verrannollista ja täysin samalla tasolla kuin kaikki terapia, mitä mä oon ikinä käynyt. Ja point being, me pystytään laajentamaan sitä, että kun nyt terapiassa se ongelma on ollut ja terapian pääsyssä on ollut ongelmana on se, että terapeuttien määrä on ollut X ja niitä ei ole ollut välttämättä tarpeeksi, niin laajennetaan sitä skouppia, ketkä voi antaa terapiaa ja niin kuin katsotaan sen mukaan, että kuinka vakava niin kuin se terapian tarve on, että minkälaista terapiaa annetaan, mutta että siihen koulukiusaamisasiaan, niin siellähän on kouluterveydenhoitajia ja on koulukuraattoreita ja koulupsykologeja tai koulupsykiatreja, mutta vaan silleen terapeutteja ihan tosi tosi paljon koululaitoksiin, tai silleen kiertäviä terapeutteja, että niin, että sekä kiusattu että kiusaaja voivat saada terapiaa, jotta päästään ymmärtämään ihmisiä, ja tämä eilinen jakso, mikä me tehtiin Pontuksen ja Veikan kanssa liittyen niin liberalismiin ja liberaalina olemiseen, ja niin kuin mä sain siinä jaksossa oppia niin kuin vähän terminologiaa siinä, että se, että mä uskon, ja mä en nyt väitä, että Veikan ja Pontuksen pointti olisi se, että koulukiusaajien tai koulukiusattujen kanssa ei pitäisi keskustella, vaan se liittyy niin kuin poliittiseen maailmankuvaan ja poliittisten maailmankuvien ymmärtämiseen ja maailman muuttamiseen yleensä, niin niiden kanta. Niin kuin ihmisten kanssa keskusteluun ja esimerkiksi just tämä keissi Puopolo on vähän eri kuin mun, mutta että mä sain oppia siinä jaksossa sen, että se, että mä uskon jotenkin rajattomasti keskustelun voimaan ja siihen, että ihmisten pitää keskustella ja kaikkien, kaikkien kanssa pitää keskustella, niin se tekee musta vähän niin kuin liberaalin. Ja mä oon aina jotenkin ajatellut, että liberaali on jotenkin silleen haukkumasana, ihmisille, jotka niinku vaan uskoo johonkin vapaaseen markkinatalouteen ja kukin pitää huolta itsestään ja niinku mitä kaikkea siihen liittyy, semmoista niinku oikeistolaiskusipäisyyttä, mutta ehkä se on sitten uusliberalismia tai mitä ikinä, mutta niinku mä kai sitten ilmeisesti olen liberaali siinä mielessä, mutta et sitten mitä tulee tuohon kouluun, niin joo, mä oon kyllä tosi liberaali myös siihen, että miten mun mielestä koulu, kiusaamista pitää lähestyä, että kaikkiin siihen liittyviin ihmisiin tai oppilaisiin tai lapsiin tai nuoriin, niin pitää kohdistaa tosi paljon keskustelua ja keskustelumahdollisuutta. Että se on niin kuin ainakin avain yksi, että keskustelua, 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 meidän pitää löytää... Niin kuin sekä kiusatuille että kiusaajille meidän pitää, pitää tuottaa, pystyä tuottamaan tunnetta, että heitä ymmärretään tai heitä halutaan ymmärtää, tai että heitä halutaan auttaa, ja heitä halutaan kuulla. joka on varmasti tosi tärkeää molempien tapauksessa sekä kiusaajien että kiusattujen. Ja sitten niin kuin toi kuka voi vaihtaa koulua keskustelu. Niin totta kai lähtökohtaisesti aina kiusaaja. Ja jos kiusaaja aiheuttaa kärsimystä ympäristössään, niin kyllähän sen pitää niin kuin sitten siitä, sille pitää syntyä jotain seurauksia. Paitsi jos se koulu on kokonaisuudessaan muuttunut niin epämiellyttäväksi paikaksi sille kiusatulle, että se kiusattu itse haluaa vaihtaa koulua, niin silloin se on ehkä parempi vaihtoehto. Mutta tota. Yleisesti mitä pitää tehdä kiusaamiselle, niin, niin kuin rangaistuksen tematiikka, tämä ei liity oikeastaan vain koulukiusaamiseen, vaan maailmaan ja maailman parantamiseen ja ongelmien poistamiseen, yleensä mä en oikein usko rangaistuksiin ajatuksena musta tuntuu, että se on vain muinaisjäänne jostain niin yli raamatusta ja kuninkaiden maailmasta, että ihmisiä täytyy rangaista ja niin kuin rankaisu on se, mitä tehdään ensimmäisenä, jos ihmiset tekevät väärin, mä en hirveästi usko siihen noin niin kuin teoriassa. Mm, mitä koulukiusaamiselle voisi tehdä? Yksi, mikä voisi olla hyvä, ja mä en tiedä, onko sitä tutkittu, ja mä en tiedä, kuinka paljon mun aivot pystyy hahmottamaan nyt niitä vakavia negatiivisia seurauksia, mitä siitä voisi olla, mutta että se kynnys ilmoittaa kiusaamisesta tai niin kuin, että opettajat saisi tietää, että kiusaamista tapahtuu, niin sitä pitäisi laskea. Ja siihen yksi voisi olla joku semmoinen niin anonyymi mahdollisuus kouluissa, että ihmiset voi ilmoittaa että minua kiusataan tai että jos skidit näkee, että joku kiusaa, niin sitten, että voisi ilmoittaa siitä ilman niin kuin sitä sosiaalista kiinni jäämisen pelkoa ja jotain sellaista, että, niin kuin, mutta sittenhän siitä voi tulla kaikki, niin kuin, että se ilmoittaminen, voi, siitä voi tulla kiusaamisen muoto niin kuin itsessä ja kaikkea tällaista, että totta kai siihen liittyy riskejä, mutta että jotenkin se ajatus siitä, että, että et muista varsinkin omasta lapsuudesta, että oli kiusaamistapauksia, joita opettajat ei vaan saaneet tietää, kun kukaan ei uskaltanut puhua siitä, koska ei halunnut olla vasikka tai jotain. Mutta joo, ensimmäisenä, mitä koulukiusaamiselle pitää tehdä, älkää kiusatko kusipäät. Stop it. Ää... Mä ihan varma, saanko mä tästä kysymyksestä kiinni, koska tämä ei ole hirveän yksinkertainen, mutta Koetko merkityksellisyyttä? Onko, ihmisen sisäänkirjoitettu, onko se ihmisen sisäänkirjoitettu objektiivinen asia vai määrittääkö oman kokemuksesi sinun merkityksesi kautta merkityksettömyytesi? Jos mä ymmärrän tuota kysymystä oikein, niin varmaan se niin on vähän sitä, että onko se niin temperamenttiasia, kokeeko itse ihminen itsensä, niin kuin, että, jos se olisi objektiivinen asia, niin jos mä ymmärrän tämän kysymyksen oikein, niin ihminen voisi kokea itsensä että toimintansa merkitykselliseksi, vaikka sillä ei olisi mitään merkitystä, tai toisinpäin, että se, ei, se voisi kokea itsensä merkityksettömäksi tai toimintansa merkityksettömäksi, vaikka sillä olisikin merkitystä, jotenkin näin. Mutta koenko mä merkityksellisyyttä, Koen mä varmaan sitä kautta, että mä oon ehkä oppinut viime vuosina enemmän ja enemmän siihen, että mä en odota sitä niin kuin validaatiota sillä tavalla ulkopuolelta, vaan se kysymys on sitä, että teenkö mä niitä asioita, joita mä koen hyväksi tehdä. Meenkö mä niitä asioita kohden, joita mä koen hyväksi mennä. Joita mä koen hyväksi mennä? Tai toiminko mä tavoilla, joiden mä itse henkilökohtaisesti uskon tekevän maailmaa paremmaksi ja pyrinkö mä aktiivisesti siihen, niin joo, aika usein ja niin kuin pohjavireenä kyllä, että mä yritän työssäni auttaa yrityksiä toimimaan tavalla, että ne olisi kestävämpiä ja niillä olisi vastuullisempi rooli ja niistä olisi oikeasti jotain hyötyä yhteisölle ja niillä olisi joku merkitys tässä maailmassa ja sitten omassa henkilökohtaisessa maailmassa, niin mä yritän kuunnella ihmisiä ja auttaa mahdollisuuksien mukaan ja yritän aina, kun ihmiset pyytää apua, niin yritän olla avuksi ja auttaa niitä eteenpäin ja etsiä niille niin omista tuttava tai verkosto, mistä tahansa verkostoista, niin että jos mulla on jotain kontakteja tai mitä tahansa, mitä heillä ei ole, niin mä yritän jakaa niitä ja kaikki mahdollisin tavoin olla avuksi. Ja sitten lisäksi tämä keskusteluohjelma tuottaa mulle tosi paljon merkityksellisyyden tunnetta, että mä Riippumatta siitä, kiinnostaako nämä ketään tai saako kukaan muu näistä mitään, niin mä ainakin yritän tehdä sellaisia asioita, joita mä kaipaisin, että mä kaipaan itse, että maailmassa tehtäisiin. Joo. Mä en ehkä osaa tohon, niin vastata tuohon toiseen osaan siitä, että onko se ihmisen sisäänkirjoittu objektiivinen asia vai määrittääkö oma kokemus merkityksellisyyden mutta kyllä joo, mä koen jonkun verran merkityksell merkityksellisyyttä. Mutta ehkä mä haluan alleviivata sitä, että mä koen merkityksellisyyttä tavoilla, jonka mä ajattelen, että se on vähän niin kuin tietyllä tavalla kaikkien saavutettavissa, että mä en ajattele, että mä koen merkityksellisyyttä siksi, että mä oon saavuttanut jotain tai että mä... Niin kuin saan jostain jotain niin kuin asiaa takaisin. Kyllä mä sitäkin saan, ei sillä. Kyllä mä oon etuoikeutettu siinä, että mä saan, niin kuin, että mä oon, varsinkin viime aikoina mä oon saanut ihmisiltä viestejä, jossa ihmiset on sanonut, että mun tekemät asiat on helpottanut niiden masennusta tai ne on helpottanut niiden yksinäisyyttä tai ne on antanut niille uusia näkökulmia elämään tai antanut jotain auringonvaloa tai muuta, niin totta kai se tuottaa ihan, ihan, ihan todella vitun paljon merkityksellisyyttä ja mä oon sitten superkiitollinen, mutta jo ennen sitä ja tietyllä tavalla pohjavirreänä kaiken sen alla, niin se, että mä koen meneväni sellaisia asioita kohden, joita mä koen itse merkitykselliseksi, niin se tuottaa merkityksellisyyttä ja se musta tuntuu, että se on niinku ympäristöstä riippumaton asia, ja siitä, siihen, niin kuin musta tuntuu, että aika usein ihmisillä on työkalut siihen halutessaan. Ää, mitä mieltä Rutger teoksesta teoksista? Hyvän historia ja ilmaista rahaa kaikille? En osaa vastata, en ole lukenut. Molemmat on tuttuja, vaan otsikosivulla sivulla ja otsikotasolla varsinkin järkimmäinen. Ilmaista rahaa kaikille, ostan konseptin. Uh, Uskotko Myers-Briggs persoonallisuustyyppeihin ja mitä niistä edustat? En muista mitä edustan, mä oon tehnyt joskus sen testin, mutta en mä oikein myöskään usko niihin, koska mä uskon, että jos mä tekisin eri päivinä sen testin, niin mä saisin eri tuloksia. Ja se, että ihmisyyden moninaisuuden voisi kiinnittää johonkin neljään kirjaimeen, tuntuu mun mielestä yhtä epätodennäköisyydeltä kuin, epätodennäköiseltä kuin sen, että ihmisen persoonallisuuden voisi määrittää joidenkin horoskooppien tai astrologisten ilmiöiden tai planeettojen asentojen perusteella. Niin ei ihminen, niin kuin että joo, kyllä siitä varmaan siitä Myers-Briggs-testistä voi saada jotain semmoisia suuntaviivoja, että joo joo, onhan mä enemmän introvertti kuin ekstrovertti, tai onhan mä enemmän ekstrovertti kuin introvertti, ja joo joo, kyllä vaan niin kuin, toiminnan tavoin, tai, niin on vähän tällainen, mutta mm, naa, en mä oikein, silti ihminen on ihan liian monimutkainen eläin siihen, että sen pystyisi niputtamaan johonkin niin kuin neljän kirjaimen kombinaatioon, ja just se, että erilaiset päivät ja erilaiset elämäntilanteet tuottaa erilaista inhimillisyyttä tai ihmisyyttä, niin ei siitä voi kyllä niin kuin tehdä sillä tavalla. Onko sivistys tarpeellista? Mitä sivistys merkitsee sinulle? Mm. Välillä mä huomaan sellaista, että ihmiset suhtautuu ihmisiin, joita ne ajattelee, että ne on niin kuin vähemmän sivistyneitä kuin he itse, niin ne suhtautuu vähän silleen ylimielisesti tai sillä tavalla... Niin kuin Hmm. En mä tiedä, en mä tiedä, osaanko mä kuvata sitä, mutta mä näen välillä semmoista ihmisten suhtautumista, kun ne pitää itseään tosi sivistyneinä ja sitten ne näkee joitain muita ihmisiä, joita ne pitää vähemmän sivistyneinä, niin sit siinä on semmoista niinku ylimielistä ja pilkallista suhtautumista, niin sellaista sivistyksen tarpeellisuutta mä en niinku allekirjoita, että kellään ei ole oikeutta mun mielestä määrittää, mikä sivistys ihmisellä pitää olla ja mikä sen sivistyksen taso voi olla, koska... Sivistystä on niin miljoonan kaltaista, että siinä niin kukaan ei voi olla sivistynyt kaikessa. Öö. Mä en tiedä kuinka paljon sivistys ja uteliaisuus on sukua toisilleen, mutta uteliaisuus on mun mielestä vain puhtaasti sellainen asia, josta ihmiselle on hyötyä ja riemua elämässä ihan sikana. Ja kyllä mä koen, että uteliaisuus myös tuottaa sivistystä. Silloin, kun ihminen on utelias ympäristöstä ja niin ihminen on asioista, että se haluaa tietää, että mitä tämä sana tarkoittaa, tai mitä tämä ilmiön takana on, tai kuka tämä tyyppi on, tai että se vain haluaa ymmärtää maailmaa paremmin, niin kyllä siitä on sille niin paljon riemua, että en mä tiedä, onko se tarpeellista, mutta on senkin hyödyllistä. Ja mitä sivistys merkitsee minulle? Mm, en mä tiedä. Varmaan se on niin kuin mulle se on pääasiassa uteliaisuuden lopputulos. U ei, uteliaisuuden sivutuote. Et mulle uteliaisuus tuntuu itse tarkoituksellisemmalta kuin sivistys. Jos siitä seuraa sivistystä, niin ihanaa. Ja kysyt tuntuu niin kuin sivistyksestä sitten taas toisen aallon asiana tuntuu syntyvän riemua. Mutta. Niin, ehkä mä puhuisin enemmän siitä, että sivistys on mun mielestä kannattavaa ja hyödyllistä kuin tarpeellista. Kyllä ihminen voi elää varmaan hyvää elämää ilman, että se on varsinaisesti sivistymätön. Ja sitten välillä esitetään, niin kuin, että pahat ihmiset on jotenkin sivistymättömiä tai että sivistymättömyys tuottaa huonoa ihmisyyttä tai ilkeää tai pahaa ihmisyyttä. Ei se ole mun mielestä se pointti. Kyllä ihminen voi, olla, ihminen voi olla kusipää, vaikka se on tosi sivistynyt ja ihminen voi olla kiva ja hyvä ihminen, vaikka se ei olisi kovin sivistynyt. Ö, ootko saanut luettua sen Mikiliukkosen on ja mitä tykkäsit? En ole saanut vielä, mä oon lukenut sitä ehkä neljänneksen tai jotain ja olen kyllä lukemassa sen loppuun, mutta sitten Islannista palatessa mä ostin äh, Reykjavikista äh, tämän Rachel Kuskin, äh, mä en tiedä onko tällä trilogialla joku nimi, mutta mä oon tiennyt nämä kirjat vuosia, näissä on niin todella kaunista ja graafinen suunnittelu näissä kansissa, mutta mä en ole ikinä tiennyt, mitä nämä käsittelee, ja sitten mä menin kirjakaupasta katsoa kirjaa, ja sitten tämä outline oli siellä, tai ei, oli nämä kaikki kolme siellä, mutta sitten mä olin silleen, että okei, mä ostan tämä outline, että mä aloitan tästä. Ja sitten öö, tämä kappas mut kyllä silleen mukaan, että mä, niin kun me lennettiin Riikan kautta takaisin Helsinkiin, niin Reykjavik Riika välillä, mä olin jo melkein lukenut tämän kokonaan, ja sitten Riika Helsinki välillä luin tämän loppuun. Ja tämä on tosi jännä, tässä on niinku kirjan päähenkilö tai se ei ole kertoja, ei juuri kerro itsestään mitään, se vaan raportoi keskusteluita, joita se käy muiden ihmisten kanssa, ja ne muut ihmiset oikeastaan puhuu pääasiassa, että se ei sano itse melkein mitään. Ja sitten näissä ei ole oikein ole varsinaisesti juonta ollenkaan, että näissä on vaan niitä keskusteluita, ja näitä voisi ajatella, että tämä on sellaista päämääräistä, päämäärätöntä höpöttelyä, mutta että niiden rivien välissä tullaan niin puhuneeksi kyllä ihmisyydestä ja ihmisistä ihan tosi tosi paljon ja parisuhteista ja vanhemmuudesta ja kaikesta muusta. Ja mä luin tämän silloin ja sitten tätä Tokaa mä olen lukenut nyt vähän yli puoleen väliin. Ja sitten nämä tuntuu vetävän nyt niin lujaa, että mä kyllä luen tämän, mä lainasin tämän kakkosen ja kolmosen buffrendiltä, niin mä kyllä varmasti luen tämän kolmosen sitten samoilla höyryillä loppuun. Ja vahva suositus, nämä, oli kyllä ihan, on kyllä ihan tosi tosi hyviä. Ja siis Rachel Kusk, eli Rachel s u s k k ja tota, Outline Transit ja Kudos, ja nämä on ilmeisesti suomennettuna myös, jos olen ymmärtänyt oikein. Tosi hyviä kirjoja. Ja se Mikiliukkosen, oo, oh, kyllä mä sitten tykkään. Äh, Mulla on semmoinen fiilis, että se käynnistyy vähän hitaasti, ja mulla on sanottu, että se käynnistyy vähän hitaasti, mutta mä niin kuin, kyllä pysyn siinä viehättyneenä. Syy, miksi mä en ottanut sitä Islantiin, oli se, että se on niin paksu se kirja, että mä en saanut sitä laukkuun, niin sit mä ajattelin, että mä jatkan sitä myöhemmin, ja sitten nämä vähän niin kaappas muun huomioon hetkeksi. Palaan asiaan myöhemmin. Mm. On mansplaining ja richplaining, niin onko myös wellnessplaining ja consciousplaining? On, ehdottomasti. Noissa... tota. psykedeelipiireissä puhutaan sellaisista asioista kuin acid, Jesus, ja mikähän se toinen sana oli, mä en muista sitä, mutta että se on niin kuin, niin kuin tyyli joku enlightened asshole tai joku siis sellainen niin kuin sana oli sellaisista, että ihmiset kokee jotain psykedeellisiä kokemuksia ja sitten ne saavuttaa sellaisen korkeamman tietoisuuden tason, jossa muut ihmiset, jotka eivät ole kokeneet psykedeellisiä kokemuksia, ovat vain sokeita ja suomut ovat heidän silmillään ja he eivät ymmärrä, mihin, mi, miten maailma toimii ja mikä on totta ja niin edelleen niin kyllä mä välillä näen noissa niinku wellness planning ja conscious planning. ja myös esimerkiksi astrologia-asioissa mä näen välillä semmoista splaining-juttua, niinku että ihmiset on kokenut jonkun suuremman totuuden, ja muu maailma on vaan niinku liian tyhmä ymmärtääkseen niitä, ja sitten nyt, kun on ollut, toi on tosi kiinnostava kyllä, mutta että kun on näitä salaliittoteoria, QAnon, koronais-hooks äh, ja kaikki muu niinku tällainen skene, joka on jotenkin nyt ihmeellisellä tavalla niin joku joogakulttuuri flirttailee nyt myös jonkun niin salaliittoteoria-asioiden kanssa ja muuta, niin sitten siellä salaliittoteoria tulee tämä lampaat kelaa, että ihmiset, jotka uskoo valtamediaan, on niin valtaita, ja sitten siihen tulee se splaining itse asiassa, ja niin kuin, että no, sä et nyt vaan ymmärrä, ja sitä meininkiä, ja sitten välillä mä törmään internetissä johonkin niin kuin, tietoisuustaso asioihin, että hän on 4D-tietoisuustasolla, ja hän ymmärtää enemmän kuin me muut, ja niin kuin kaikki tämä. Ja sitten just tuossa niin wellness-asiassa, että ihmiset ottaa se jotenkin niin kuin tosi tosissaan, että kun he ovat itse löytäneet jonkun niin wellness-meiningin, niin sitten se niin kuin muiden todellisuus on niin kuin jotenkin sille väärä ja sivistymätön ja moukkamainen, ja mm, ehkä noissa niin kuin näkyy se yleisviba siitä, että pitäisi vaan muistaa sen, että ihmisten niin kuin ihmisyyden ympärillä on tosi vähän yleisiä totuuksia, koska ihminen on niin monimutkainen ja ainutlaatuinen elukka, että niin kuin oikein mitään ei voi puhua totuutena kaikille ihmisille tai kaikista ihmisyydestä. En mä tiedä. Mm. Tehdäänkö Suomessa tarpeeksi ilmastonmuutoksen torjumiseksi? Ei varmaan missään tehdä vielä. Se on ihan sama, minkälaisia hiilineutraalitavoitteita asetetaan tai minkälainen hiili ilmastopoikkeustila määritetään tai ilmastohätätila Helsingin kaupunki tai Suomen valtio ilmoittaa. Jos ei me oikeasti isolla tasolla kritisoida kapitalismia tai markkinatalouden toimintalogiikkaa tai jatkuvan kasvun ajatusta tai sitä, että yritysten tehtävän tuottaa osakkeenomistilleen voittoa, niin niin kauan kun me ei niihin puututa kunnolla, niin ei me kyllä tehdä tarpeeksi ilmastonmuutoksen eteen. että se on niin kuin, kaikki on vähän niinku munin puhaltelua siihen asti, että jos me ajatellaan, että me voidaan edelleen odottaa – ja mun pointti ei ole se, että ilmastonmuutoksen vastainen toiminta, oikea toiminta tulee vääjäämättä laskemaan yritysten voittoja. Mä tarkoitan sitä, että ilmastonmuutoksen vastaista taistelua ei tulla käymään kunnolla, jos ei olla valmiita siihen, että se saattaa leikata voittoja tai tehdä jopa tappiollisia vuosia yrityksille. Jos se tehdään oikein, niin se saattaa olla jatkuvaa voittoa ja jatkuvaa kannattavaa liiketoimintaa, mutta kun siitä katoaa vähäksi aikaa ennakoitavuus, jos mittarit niin kuin mä en usko, että ilmastonvastaista taistelua pystytään tekemään kunnolla niin kauan, jos se mittari on se, että kuinka kannattavia meidän yritykset on. Ensin pitää olla jossain vaiheessa jakso, jossa se mittari on se, kuinka vastuullisia, kuinka järkeviä, kuinka kestäviä meidän yritykset on. Niin se voi samaan aikaan olla taloudellisesti kannattavaa, mutta se ei välttämättä ole sitä. Niin silloin siitä pitää luopua ja uskaltaa päästä irti hetkeksi siitä ajatuksesta, että nämä seuraavat vuodet ei ole välttämättä meidän parhaita vuosia, koska me tehdään itsestämme kannattavia tulevaisuutta varten niin niin kauan kuin valtiolla on joku BKT-kiima tai valtio, niin poliitikot puhuu siitä, että kuinka paljon valtio velkaantuu tai poliitikot puhuu siitä, että mitä meidän työpaikoille kuuluu tai niin kuin, että kuinka paljon valtio on onnistunut työllisyystoimissaan tai jotain muuta, niin jos ne on meidän mittarit meidän toiminnalle, niin niin kauan me ei tehdä tarpeeksi ilmastonmuutoksen torjumiseksi että se kannattava ilmastonmuutoksen vastainen työ on vasta siellä niin kuin niiden toisella puolella. Hmm. Joo. Et siinä on niinku helppo mennä semmoiseen illuusioon, kuin niinku se Greenwashing-illuusioon, että kerrotaan koko ajan, että me tehdään tätä ja tätä asiaa nyt paremmin kuin aikaisemmin. Ha, mä kuulin tällaisen jutun, mä en ole vielä nähnyt sitä omin silmin, mutta Helsinkiin tuo hiiltä. Niin kuin tuota Helsingin hiilipolttohiiltä, hakeeko nyt sitä Saksasta, mutta semmoinen Eira-niminen iso niin kuin hiililaiva, niin sen hiililaivan kyljessä kuulemma lukee, että minä käyn biodieselillä, joka on mun mielestä saatanan hauskaa, että se tuo kivihiiltä poltettavaksi Helsinkiin, joka on yksilleen perseisimmistä saastutusmuodoista, niin sitten se laiva käy biodiiselillä, jolla niitä hiiliä haetaan. Which is funny. Uh, terveen ja itsekään individualismin ero. Varmaan yksinkertaisuudessaan se ero on se, että onko sitten individualismista haittaa muille ihmisille. Niin kauan. Se, että jos toinen, joku toinen loukkaantuu siitä individualismista, että, niinku, että ihminen on niin pöyhkeästi julkihomo, että joku konservatiivi loukkaantuu siitä että eiköhän välitä minun tunteista tai yhteiskunnan tunteista lainkaan, niin se on niinku tervettä individualismia ja siinä se, että joku toinen loukkaantuu siitä, niin sillä ei ole mitään merkitystä. Mutta että jos se oma individualismi silleen niinku astuu toisten varpaille, satuttaa muita ihmisiä, miten mä nyt er selittäisin sen eron? Et se, että joku pöyristyy toisen käytöksestä, ei riitä täyttämään sitä, mutta et se, että, että on välinpitämätön, toisille omasta toiminnasta aiheutuvasta kärsimyksestä, niin kuin siinä omassa individualismissa, niin se on niin kuin itsekästä individualismia. Ja en mä tiedä, ehkä liian vaikea kysymys, terveen ja itsekään individualismin välinen ero. No, en mä tiedä, siis ehkä mun on vaan helpompi niin puhua, tai... Kannustaa siihen terveeseen individualismiin siinä mielessä, että ei anna muiden ihmisten odotusten eikä oletusten määrittää sitä, millaista elämää elää, tai että ei eläisi elämää muiden ihmisten odotusten ja oletusten vuoksi, ei hankkisi sitä ammattia tai menisi sinne kouluun tai ei tekisi niitä asioita vain siksi, että vanhemmat tai muut ihmiset ympärillä odottaa sulta sitä, niin se on mun mielestä sitä niin kuin tervettä individualismia. Hmm. Maaseudun tulevaisuus, eli mitä toivot kautta uskot aluekehityksen näyttävän tulevaisuudessa? Ehkä tämä kysymys on vähän niin kuin liian kaukainen, tai että mä en ole miettinyt sitä tarpeeksi, koska mä ajattelen, että ennen kuin tuohon pystytään vastaamaan kunnolla, niin meidän pitää tajuta se, että mitä meidän, niin kuin, jotta me osataan sanoa, mitä meidän tulevaisuuden, että miltä meidän tulevaisuuden maan seutu näyttää, niin meidän pitää ymmärtää myös, miltä meidän tulevaisuuden maa talous näyttää. Koska luultavasti me ei voida pitää eläimiä, tai se ei ole vastuullista pitää eläimiä, ei tämä mikään luultavasti, vaan ei ole vastuullista pitää eläimiä sillä tavalla, niin kuin me ollaan niitä opittu pitämään. Ei ole vastuullista, että me suhtaudutaan eläviin olentoihin niin kuin tuotantokoneistoon tai niin kuin tuottavaan sarakkeeseen Excelissä, niin se on niin kuin ainakin yksi asia, joka tulee muuttamaan maaseutua ja maaseudun asemaa. Mutta sitten samaan aikaan tuntuu olevan kasvava määrä ihmisiä, jotka haluavat elää tai viettää elämäänsä ei niin tiiviisti asuen kuin mitä kaupungit tarjoaa ja ihmisiä, no jo ennen koronaa, mutta korona on tuntunut ehkä vähän niinku kiihdyttävän tätä myös, mutta että ihmiset on muuttanut asuntoautoihin ja ihmiset on niinku Viettänyt, niin kuin nyt kun on tullut etätyömahdollisuutta, niin ihmiset on niin kuin mennyt pohjoiseen työskentelemään ja viihtyneet tosi paljon siinä yksinäisyydessä ja rauhassa ja muuta. Niin tullaanko me tulevina vuosina näkemään enemmän sitä, että ihmiset muuttaa vähän niin kuin irti kaikesta ja niin kuin off the grid ja kaikkea sitä elämää. Ja sehän tulisi niin kuin näin tapahtuessa, niin se tulisi vaikuttamaan tosi paljon siihen, miltä maaseutu näyttää ja mihin suuntaan maaseutu menee. Mutta joo, varmaan tuo talouskysymys on se suurin. Ja sitten ihmisillä vaan nyt tuntuu olleen viime vuosikymmenenä semmoinen fiilis, että Ihmiset haluaa enemmän ja enemmän viettää elämänsä kaupungeissa. Ja tuo niinku pikkukaupunkin romantiikka tuntuu meitä kuin niinku nuorempia sukupolvia houkuttelevan vähemmän kuin meidän vanhempia. Ja kun junnut täyttää 18, niin ne lähtee isompiin kaupunkeihin opiskelemaan. Ja sitten aika pienissä määrin ne enää sitten palaa takaisin niihin pikkukaupunkeihinsa. Mä olen itse lähtenyt torniosta ja mä en osaa kuvitella, että mä ikinä palaisin sinne takaisin tai että mä en näe yhtään mitään syytä, miksi mä palaisin sinne on takaisin ja mä viihdyn paljon paremmin Helsingissä, kun mä viihdyn torniossa ja jos mä muuttaisin johonkin, niin luultavasti mä muuttaisin isompaan kaupunkiin. Mutta et kyllä mä sitten pystyn samalla myös näkemään se, että mä saattaisin tulevaisuudessa viettää niin joitakin osia vuodesta alueella, joka ei ole kaupunkialuetta ja joka liittyy jollakin tavalla maaseutuun tai niin kuin syrjäseutuihin, niin voiko esimerkiksi tulevaisuudessa olla niin, että maaseudulla on taloja, joissa on vuoden aikana neljä eri asukasperhettä tai neljä eri niin kuin, perhettä, jotka asuvat vuorollaan kolme kuukautta sitä samaa taloa ja niin kuin jotakin tämmöisiä niin kuin, jakamisen ja yhteisasumisen muotoja, jossa niin kuin, ihmisen niin kuin, elämä ei olekaan niin sidottu yhteen paikkaan, niin voiko siitä syntyä joku niin kuin, maaseutuelämisen uusi muoto? Sitten mä en ole ihan, okei, okay, mä en saa tästä kiinni, mutta mä sanon tämän silti ääneen. Sori, mutta tarvitaan yllä alkava sivistyssana. Okei, okay, tämä on varmaan joku vitsi tai jotain muuta, mutta mä en saa siitä kiinni. Okei, okay, tässä nämä. Ai niin, joo sitten. O, oliko tuossa vielä jotain, ei, ei, ei. Ää, nopea päivitys tuosta niin sanotusta regimen asiasta, eli tästä mun kahden kuukauden elämäntapaprojekti asiasta, mäpäs avaan sen tässä, niin katsotaan mitä sille kuuluu noin niin kuin yleisesti. Ää, lyhykäisyydessään mä nyt kohta kuusi viikkoa sitten mä sain unessa ilmoituksen kaltaisena tällaisen niin kuin listan asioista, että tee tällaisia päivityksiä sun arkeen ja elämään, ja tota sit mä mukis ja mati innostuin siitä, että okei tehdään ja niin kuin mä lähdin toteuttamaan niitä ja tässä oli niin kuin do's ja don'ts asioita ja sitten oli tällaisia niin kuin päivittäisasioita ja viikoittaisasioita ja asioita niin kuin elämäntapamuutoksia mitä korjataan. Mm. Viikoittaisduus, eli viikoittain tehtäviä asioita, oli kolme kertaa urheilua, ja mun tapauksessa ne urheilut on ollut niin kuin ja bolderointia, ja skeittausta ja tanssia ja joogaa, ja sitten about 10-15 kilometriä juoksua viikossa, niin noista urheiluista mä otin nyt kaksi viikkoa sitten tähän asti sen elämäni suurimman tatuoin, niin tähän polveen mä otin semmoisen tota, äh, pään, ja se oli fuck, se oli kivuliain paikka ja kivuliain tatuointi, mitä mä oon ikinä ottanut, sitten toi polvi turpos tosi paljon ja muuta, niin sitten siitä mulle tuli semmoinen niin kuin viikon puolentoista, mä en oikein voinut liikkua tai urheilla silleen kunnolla tyyppisesti, niin se vähän katkas tota, mutta esimerkiksi tämä viikko, mä oon käynyt kolme kertaa lenkillä, mä kävin tänä aamuna lenkillä, mä kävin eilen lenkillä, mä kävin tiistaina lenkillä, ja sitten urheilua mä oon kaksi kertaa, mä oon käynyt kiipeilemässä ja sitten mä oon käynyt tanssimassa, eli tämän viikon osalta onnistumisprosentti on ollut vaikka jotain, sanotaan 85. mutta kun tähän on ollut myös sitten se, että niin päivittäisohjelmaan on kuulunut 50 punnerusta 50 vatsaa, niin sen mä oon tehnyt ensin, niin, ja vaan arkipäivisin, niin sen mä oon tehnyt kolmena päivänä tällä viikolla, eli mä oon tehnyt sen niinä päivinä, kun mä oon käynyt juoksemassa, eli okei, okay, näissä liikunnallisissa vaatimuksissa tämän viikon osalta mun onnistumisprosentti on ollut jossain ehkä 80 prosentin luokkaa, mutta sitten taas jos mä ajattelen viimeistä kuutta viikkoa ja sitten kun tuli tämä polvijuttu, niin ehkä mun onnistumisprosentti on tässä ollut joku 75, johon mä oon tosi tosi tyytyväinen, koska se on huomattavasti enemmän kuin mitä mä oon liikkunut ennen tätä mun kelaa, ja esimerkiksi juokseminen on kehittynyt tosi paljon, tai siihen on tullut niinku semmoista hyvää drivea, mä luulen, että mä kävin tänään juokseen, mä juoksen siis silleen, että mulla ei ole mitään muuta kuin avain mukana, että mulla ei ole musiikkia eikä mulla ole niinku puhelinta, että mä voisin mitata mun juoksua tai muuta, niin mä menen vaan fiiliksellä, niin mä luulen, että mä juoksin tänä aamuna ehkä joku, kuusi 7 kilsaa ja mä käytin siihen ehkä joku 40 minuuttia tai mitä ikinä, että niin kuin mun nopeudet ja pituudet, etäisyydet kasvaa ja se juoksu tuntuu koko ajan kivemmalta ja kivemmalta. Niin noissa mä oon onnistunut aika hyvin. Mm. Sitten yksi on ollut se, niin kuin tähän ohjelmaan kuuluu, että yksi museokäynti viikossa. Mm. Mä oon onnistunut siinä ehkä... Jos tätä on kestänyt nyt kuusi viikkoa, niin mä oon onnistunut siinä ehkä neljänä viikkona, mutta siihen kuuluu myös islanti viikko ja sit bla bla bla, että aika hyvin. Sitten unirytmin mä oon onnistunut sataprosenttisesti, eli nukkumaan viimeistään 12, ylös viimeistään kahdeksalta, niin sen mä oon tehnyt joka päivä. Mm kirjoja enemmän kuin telkkaria, joo, ehdottomasti mä oon onnistunut siinä, että kirjoja enemmän kuin telkkaria, alussa siinä oli varmaan vähän se ajatus, että kirjat korvaavat telkkari, niin ihan se kyllä ei ole onnistunut, että kyllä mä oon katsonut telkkaria edelleen, mä oon katsonut sudokuvideoita, mä oon katsonut painivideoita, mä oon katsonut ufc ja TV-sarjoja tollaista, mä en ole oikein katsonut nytten, enkä leffoja, mutta kyllä mä niin YouTubea on jumittanut jonkun verran. Sitten karkit. Hmm. Alku meni tosi hyvin, että mä en syönyt ollenkaan karkkia, mutta nyt se on vähän lipsunut. Ja mä oon syönyt jonkun verran karkkia, mutta en kuitenkaan niin paljon kuin ehkä niin ennen tätä. Joo, en missään tapauksessa. Joo, eli se on vähentynyt. Ja sitten rööki ja pilvenpoltto, kuusi viikkoa, zero zilznada. nada. Ja se on tuntunut tosi hyvältä. Röökistä mä oon nyt, musta tuntuu, että mä oon niinku kuivilla vesillä, että röökin polttoa mä enää palaa. Pilven polttoa mä varmaan palaan, mutta en tiedä milloin. Tässä on ollut niinku kiinnostavia semmosia. Tämä on ollut kiinnostava seurata sitä, että rööki oli niinku ensin se, että rööki oli niin vitun aggressiivinen ja kivulias ja silleen niinku kehollista kärsimystä aiheuttavia vierotusoireita, mutta niistä aletaan olla nyt niinku selvillä ja sitten ehkä nyt on ollut enemmän tutkia, aikaa tutkia sitä, että mitä se, miten se vaikuttaa niinku omaan vointiin ja mieleen ja tekemiseen ja henkeen, kun, ei, niin kuin, että kun sen pilvenpolto on jättänyt pois, niin mä oon havainnut sellaisia niin jänniä energia-asioita, jotka mä olisin mielessä ajatellut. tai niin kuin loogisesti mä olisin aatellut, että ne olisi liittynyt enemmän niin kuin päihtymiseen kuin selvinpäin olemiseen, että niin kuin, mä olin tuossa pari viikkoa sitten vai milloin se oli, niin mä olin ystävien kanssa baarissa, niin sit mulla oli sellainen tosi räyhäkkä niin kuin meininki, että mä lauloin biiseissä mukana ja oli jotenkin silleen tosi jamboree, niin semmoinen energia. Ja sitten kun mä pyöräilen, niin mä oon niin rummutellut pyöräillessä ja vähän niin kuin silleen laulanut pyöräillessä. Ja niin se on tosi semmonen niin sähäkkä, jotenkin semmoinen changa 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 meininki, jota mun mielestä ei ole ehkä ollut samalla lailla silloin, kun mulla on ollut toi pilvenpoltto niin jotenkin elämässä mukana. Ja sitten jotain niin mahdollisuuksien näkemisasioita on ehkä tuntunut, että niitä olisi ollut vähän enemmän, vähän jotain semmoista niin in, positiivista innostumista, vähän ehkä sellaisiin, että joo, tämäkin voisi olla mahdollista, ja tätä voisi kokeilla, ja tänne päin voisi mennä, ja niin edelleen. Niin musta tuntuu, että tämä, niin, vaikka tämä alunperin olikin kirjoitettu, vaan että tämä on niin kahdeksan kuukauden tauko, sekä pilvenpoltosta että tupakanpoltosta, niin tupakanpoltto nyt selkeästi jää kokonaan pois, ja musta tuntuu, että se, niin kuin sille pilvenpoltolle saattaa tapahtua aika paljonkin asioita, ja niin kuin voi olla, että, sen kahdeksan viikon, täh, kahdeksan viikon eli kahden kuukauden täyttyessä, niin kuin, että mä en niin kuin, heti jotenkin innoissani palakaan siihen, että siinä voi niin kuin, tapahtua asioita ja niin edelleen. Ja sitten, joo, niin tämä niin kuin, silleen isossa kuvassa, ja joo, mä oon tosi fiiliksissä, että niin kuin, no, Ehkä toi kaiken ydin, tai niin se kruunun oli se, että mä en ollut edes ajatellut, että mä lopettaisin tupakanpoltoa, ja sitten yhtäkkiä tuli vain sellainen fiilis, että haa, oppas kaksi kuukautta polttamatta tupakkaa, niin voi olla, että se tupakanpoltto loppuu. Ja se on mennyt tosi hyvin. Ja siitä mä oon tosi fiiliksissä, ja se tuli vähän niin ilmaiseksi, että mä en kerännyt oikein niinku stressata tai tuntea syyllisyyttä tai niinku jotain soimata itseäni siitä, että tämä pitää nyt lopettaa tyyppisesti. Ja tota, hyvä meininki. Ja... Joo, ensi viikolla mä teen, mulla on ainakin kaksi jaksoa, vai olisiko jopa kolme, mutta ainakin kaksi haastattelujaksoa, mutta niistä toinen julkaistaan vasta myöhemmin, koska se on niitä ensimmäisiä, mitä mä teen noita kaupallista yhteistyötä, nyt ensimmäistä kaupallista yhteistyötä, josta mä oon tosi fiiliksissä, mutta siinä on niinku erilainen julkaisuaikataulu sitten, että mä ensimmäistä kertaa ensi viikolla teen jakson, jota mä en heti julkaisekaan, vaan se julkaistaan sitten julkaisuaikataulun mukaan, niin tästä sitten myöhemmin, mutta ensi viikolla mä teen haastattelujakson toisen, jonka mä sitten julkaisen niin kuin perinteiseen tapaan heti. Sitä seuraavallekin viikolle on sovittu haastatteluja. Joo joo, hyvä meininki. Ja on ollut ihana kuulla teistä rakkaat katsojat erilaisilla tavoilla erilaisissa kanavoissa ja on ollut jotenkin semmoinen niin hyvä meininki. Ihmiset on lähestynyt tosi kiinnostavilla kulmilla ja niin kuin on tullut käytyä tosi jotenkin kiinnostavia hyviä keskusteluja ihmisten kanssa inboxissa. Ja... Joo. elämä tuntuu kyllä hyvältä ja siis vähän kyllä ahdistaa tämä, että noi lehdet katoaa puista, mutta... Hmm kyllä tästä nyt perkele taas selvitään, ja nyt tämä alkusyksy on kuitenkin ihan niin kuin mun suosikkivuoden vuoden aikoja, että tuolla on niin kauniin väristä, ja aurinko näyttää jotenkin silleen kirpsakalta, tai tuntuu sitten runoilta, joka on todella kivaa. ja sitten haluan antaa erityishuomion sille, että mulla on nyt tuolla Instagramissa mun profiilissa on sellainen story highlight nimeltä Musit, johon mä oon kerännyt levyjä, joita mä oon löytänyt YouTubesta viime kuukausien aikana, joita ei taida suurinta tai 95 prosenttia ainakaan ei löydy Spotifysta ollenkaan ja niistä levyistä varmaan 90 prosenttia tai yli on japanilaisia levyjä. Mä oon niinku kouluttanut nyt YouTube-algoritmin soittamaan mulle japanilaista musiikkia ja mä aloitan aamuni niin, että mä avaan YouTuben ja sitten se tarjoaa mulle sieltä jotain tota japanilaista Levyä, ja mä oon löytänyt sieltä niin paljon hyvää musiikkia, ja esimerkiksi semmoinen tyyppi kuin Susumu Jokota, joka on tehnyt monella muulla nimellä, muun mm. muassa Stevia ja Ebi, ja muilla nimillä musiikkia. Ikävä kyllähän hän on jo vainaa, kuollut 2015, mutta sen niin kuin, tuotanto on ihan superlaaja, ja sieltä löytyy tosi paljon kaunista musiikkia. Mutta joka tapauksessa se Musid Story Highlight siellä mun profiilissa, niin suosittelen penkomaan sitä läpi ja kirjoittamaan niitä levyjen nimiä YouTubeen ja laittamaan soimaan taustalle ja mä lupaan, että te löydätte sieltä, jos te olette silleen musiikin suhteen uteliaita ihmisiä, niin mä lupaan, että te löydätte sieltä musiikkia, joka tuottaa teille paljon riemua ja hyvää oloa ja hyvän elämän tunteita. Mutta eipä tässä varmaan sen kummempia. Kaikkea hyvää. Palataan pian. tit tit Moi.